heistä kaikista tulee Jumalan opettamia. Johanneksen evankeliumi luku 6 jae 45. Matteuksen evankeliumin lähetyskäskyssä Jeesus käskee tehdä kaikki ihmiset hänen opetuslapsikseen ja opettaa heitä noudattamaan kaikkea Jeesuksen opetusta. Matteus 28 jakeet 18-20. Opetuslapsi-sana voi kuulostaa oudolta, ja ehkä helpommin ymmärrettävä sana on oppilas. Jeesus haluaa siis, että kaikki ihmiset tulisivat hänen oppilaikseen. Jeesuksen oppilaana olemisessa kysymys ei ole pelkästään siitä, että opimme kertomaan Jeesuksesta toisille ihmisille, vaan kysymys on kokonaan toisenlaisesta elämästä, jota Jeesus haluaa opettaa meitä elämään. Ensinnäkin on tärkeää ymmärtää, että kun Jeesus opettaa meitä, hän todella tietää, mistä puhuu. Hän on luonut meidät. Hän tietää, mikä meille on hyväksi. Hän rakastaa meitä niin paljon, että on kuollut ristillä syntiemme tähden. Meillä puolestaan on usein vääristynyt käsitys siitä, mikä meille on todella hyväksi. Jeesus tuli korjaamaan tämän käsityksen. Jeesuksen opetus, jota voimme ihastella Raamatun sivuilta, on syvintä ihmiskunnan kipeästi tarvitsemaa tietoa. Esimerkiksi Vuorisaarnassa Jeesus kuvaa sitä, miltä Jumalan lapsen elämän tulisi näyttää. Siihen ei kuulu viha, eikä toisten ihmisten halveksiminen, ei himojen vallassa eläminen, eikä myöskään tekopyhyys, ahneus tai toisten ihmisten manipuloiminen. Mutta siihen kuuluu anteeksianto ja vihamiesten rakastaminen. Jeesus sanoo, olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne on täydellinen. Matteus 5, jae 48. Jeesus opettaa siis, että meidän tavoitteenamme tulisi olla täydellisyys. Tuntuuko vieraalta? Inhimillisesti ajateltuna Jeesus odottaa, että tavoittelemme elämää, jota ei tavallisen ihmisen ole mahdollista elää. Voimmekin astua tähän elämään vain uskon kautta, jolloin kiinnittymme äärettömän suureen Jeesuksen voimaan. Toiseksi on tärkeää ymmärtää, että Jeesuksen oppilaana olemisessa on kyse oppimisprosessista. Oppilas voi olla alkuvaiheessa hyvin vihreä. Esimerkiksi, kun istuin ensimmäistä kertaa hebrean kielen oppitunnilla, en tajunnut hebrean kielestä mitään, mutta silti olin oppilas. Sama asia on Jeesuksen oppilaana olemisessa. Kysymys ei ole myöskään ansaitsemisesta, vaan oppimisesta, joka kasvattaa meitä hengellisesti. Vuorisaarnan lopuksi Jeesus sanoo, sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattavissa järkevään mieheen, joka rakensi talonsa kalliolle. Tuli sade, virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan, mutta se ei sortunut, sillä sen perustus oli laskettu kalliolle. Mutta jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattavissa tyhmään mieheen, joka rakensi talonsa hiekalle. Tuli sade, virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan, ja se sortui, ja sen sortuminen oli perinpohjainen. Matteus luku 7 jakeet 24-27. Haluan lopuksi kysyä sinulta. Oletko sinä Jeesuksen oppilas? Oletko ottanut elämäsi tärkeimmäksi päämääräksi oppia tekemään kaiken, mitä Jeesus käskee tehdä? Jos et ole vielä tehnyt tätä tärkeää päätöstä elämässäsi, niin haluan kannustaa sinua tekemään sen tänään. Tämä on ehdottomasti paras päätös, minkä ihminen voi elämänsä aikana tehdä.